No niin, morjesta taas kaikille, se olisi Potsu tässä. Ja nyt olisi tämmönen pieni ilmoitusvideo minun seuraavasta videostani. Elikäs minun seuraava videoni tulee olemaan GTA-video, jotenka te voitte pistää tuonne tämän videon niin kommentteihin tuonne alas niin kysymyksiä, ja minä sitten vastaan niihin seuraavassa videossa. Ja jos niitä videoita, ei videoita kuin kysymyksiä, kyllä olen huono puhumaan, jos ei niitä kysymyksiä tule muuta kuin jotain 5, 6 tai 10, niin sitten minä en tee sitä GTA-videota, koska niitä on niin vähän, ja mä haluan vastailla teille vähän enemmän kuin jotain 10 vastausta vaan, niin silleesti. Ja toinen syy, minkä takia mä en oo tehnyt nyt pelivideoita, niin on sen takia, koska mä oon alkanut tekemään nyt creepypastaa, ja tässä on siitä alkua, ja nimi on tosiaan tää The Man in the Hallway. Sitten tässä on siihen ensimmäinen kuva, ja näissä kuvissa menee pisimpään aikaa tehdä. Mutta eipä minulla sitten kummempia ollut. Muistakaa tykätä videosta ja subscribeatkaa ihmeessä jo tänään. Ja eipä minulla sitten muuta ollut. Olisi muuta kuin että moro.